Saako kuvata? Pannaan Facebookiin, että Totta kai näin iso rikolliset nyt pitää. pahimmat rikolliset. Niin. Ei muuta kuin semmonen numerosarjakyltti tohon noin. Kyllä. Joo, siis tämmöset kyllä täällä saa pyöriä. Uima-asu. Tällaiset saa. Se on ihan vittu kokea. Ihan näyttävätkin aina niin tommosilta pikkupartalapsilta. Harmi, ettei niitä kahta mörköä otettu kiinni. Ei saisi niinku edes syöttää saatana, mut mitäs nää tekee? Katoppa, nämä menee poliisia. No niin, kuva. Kyllä nyt menee partalapsi selittämään. Tän liki saa sekä kaljaa vissiin ja... Joo, nää partalapset täällä. Hätää kärsivät. Poliisit on kyllä. Kävi ohjeita antamassa. Onneksi on apu. Tää rupeaa olemaan niin näräisesti Nämäkö tulee tänne saatana rummuttamaan? Ne meitä, ne vartiot. Joo, koko ajan. Ei, se just käänsi päänsä.